Oh my god, kattokaa, tuolla on citypupuja. Englannissa ei ole rusakkoja, vaan näitä ihania turveloita. Toi on hirveä pörrönen, mä haluan, että se liikkuu. Liikkuu, pörröpupu. Tulikö se eli katsomaan sua? Moikka pupu! Menossa Jamesin kanssa treffeille futismatsiin. Newcastle versus joku Bromley. Mä en tiedä. Mä oltiin ennen kattoo jalkapalloa Jamesin kanssa treffeillä. Tuli otettu pari bissejä tänään, vähän tukkakipeä. Me tultiin just libanonilaisen ravintolan syömään kebab-lihaa, kanaa ja falafelia ja tollaista. Ollaan Durham-nimisessä kaupungissa puoli tuntia ajomatkaa alaspäin meiltä. Ja tää on ihana mesta. Me tultiin hakemaan Indille passi, koska me tullaan loppukuusta Suomeen. 90 puntaa makso. Aika kallis. Mitä kuulta? Okei. Okay. Ne pilas mun tukan viime viikolla kampaajalla. Niin tota, mä menen tänään toiselle kampaajalle uudestaan. Tsekatkaa millaista kengät Ellillä. Mä menen toiselle kampaajalle tänään, toivottavasti ne osaa tän parantaa. Koska tää on vihreä melkein, tai vähän vihreä. Mä oon monta kertaa pessyt tän sävyn pois, että tulis paremmaks. Mut ei oikein tullu. Tästä pitäisi tulla kai vähän semmonen niin kuin, mikä on Ash, toi tuhka blondimpi tänään. Ja vähän leikataan sitten, sit mä voin tätä alkaa kasvattaa. Toivottavasti menee kampaajareissu hyvin. Me itse lähtee syömään. Oi niin, me käytiin eilen syömään tota kauhean, me syödään joka päivä ulkona. Me käytiin syömään piirakoita, oli sairaan hyviä. Mutta tsekataan millä saattaa täällä on. Haluuks Elli ruoka? Sairaan hyvän näköistä kanavrappia. Oh. Have you? Pretty awesome. Big knocker, isn't it? Wow, it's massive. Tässä meni äsken kunnon poliisi juttu saattua ohi. Me miettii, mitä ihmettä ne on meitä pysäyt. Niinku tällain. Tossa veti ihan järkyttävää vauhtia auto ohi. Tossa niinku ihan tosta. Ja ne on saanut pysäytetty. No on saanut se pysäytetty ja sitten väläytti tossa niinku poliisiauton takaperässä. Siinä luki thank you, thank you, thank you. Vähän hyvä. Ne sai rikollisen kiinni. No nyt jänskätään minkälainen tukka tulee. Apuva. Ero on tästä kamalasta. No nyt on Mimmi tyytyväinen. Tää vieläkin vähän tota... Se on kuulemma värinnyt väärin se aikaisempi kampaus, niin tätä ei niinku saa ihan kokonaan. Mä näytän teille paremmin ton vielä, mutta se ihanasti oikein laittaa sen stylas, niin mulla on hyvä mieli. Tää on aika tumma, mutta ei tää oikeastaan siis valosta, on aika kuitenkin vaalee. Ja tykkään, hirveän hyvä oli toi asiakaspalvelu ja sai just sitä mitä halus. Ja menen uudestaan tänne kampaamoon. Jassu!